Tervetuloa kanavalle. Ollaan taas tässä Petterin kanssa pohtimassa erilaisia asioita. Ja mä lähden liikkeelle siitä, että mulla on taustalla tämmöinen palmuranta. Ja mähän en ole tietenkään palmurannalla, vaan se on tehty digitaalisesti. Etkö? En. Etkö sä ajattelit ihan, että mä oon? Joo, mä astuin ansaan nyt. Kyllä, tässä. Sä astuit ansaan. Tämä liittyy siihen, että huijataan netissä kaikenlaisilla asioilla. Ja eilen oli perjantai-dokkari, sen on vielä itse sitä katsonut, mutta näin sieltä Yleltä artikkelin asiasta. Ja yksi rouva Suomesta niin huijaa huijareita melkomoisella tavalla. Minkälainen, Petteri, sulla on käsitys, tai oletko sä paljon törmännyt netissä huijausyrityksiin? No ei, en ole itse sille, ehkä joo, jotain joskus on niinku tullut, että pyöräytä tästä, voitat varmasti pääpotin ja näin poispäin. Ja sitten on aika paljon niinku feikkiprofiileja on tullut kyllä vastaan jossain niinku Instagramissa esimerkiksi, tai niitä on vissiin Facebookissakin aika laita, mutta ei ole, en ole ikinä niin kuin, et muistaisi ainakaan, että mua on yritetty mitenkään huijata, mutta se, että on törmännyt kyllä tuommoisiin feikkiprofiileihin juttuihin, mutta tämä on just kanssa se harmi juttu, että pakko sanoa, että ehkä jotkut vanhemmat ihmiset, ketkä on netissä, niin niitä on ehkä vähän helpompi joistain määrin vähän huijata, koska ne ei välttämättä tiedä tällaisista asioista ihan niin paljon. Joo, menee jollakin tavalla halpaa siitä, että ajatus siitä, että tämä on kiva juttu, kun muuhun otettiin yhteyttä ja noin pois. Ja näitä feikkiprofiileja, niin mä välillä joskus Facebookissa sanon tuttaville tai puolituttaville, että älä nyt hyvänen aikani hyväksy tommosia, koska sitten kun yksi hyväksyy, niin sen jälkeen se on, että tämä on tämän ja tämän kaveri. Mä käyn katsomassa, niin okei, sillä on 5 kaveria. Mistä se on ollut? Joo, eri puolilla Suomea ja niin edelleen. Ja sitten se yllättäen, kun katsoo niitä taustoja, niin se on ihan täysin keksitty juttu. Että näitä kyllä tosiaan esiintyy. Itse asiassa mä haluaisin vähän palata siihen, että kyllä mua itse asiassa on yritetty huijata. Mullehan joskus, en ole ainut, mä tiedän aika moni, kenellä on soitettu jostain Microsoftin pääkonttorista ja kysytty semmoisella intialaisaksentti englannilla, että jotain tietoja sun osoite tai jotain, että sun kone on niinku vaarassa tai jotain, että anna noita tietoja ja jotain tällaista näin. Yhdessä vaiheessa mulla soitettiin semmoista ja kyllä niinku, mä sanoin, että kyllä saa niin kuin ihminen loppupeleissä olla todella kans ehkä vähän, no joo, hyvä uskosi on, mutta niin kuin, kyllä vähän tyhmä pitää olla, jos noihin lähtee mukaan. Toisaalta siis mä ymmärrän hyvin sen tämän homman, että nimittäin jollakin, ei puolitutulle, taisi olla vaan artikkeli jostain, että joku oikeasti, niin kuin, silloin oli koneessa häiriötä, ihan niin kuin mulla eilen illalla, että kiintolevy täyttyi ihan hullun lailla, ja mä en saanut tehty oikeastaan yhtään mitään koneellani, ja niin mulle ei ole tullut soittoa, mutta musta hauskin systeemi oli se, kun mun yksi tuttava Facebookissa, hän sanoi, että kiva, hei, tää on ai kiva juttu, ootte sitten löytänyt sen mun läppärin. Niin sieltä tuli sitten hätääntynyt vasta, ei, tässä on siitä kysymys, ei meillä, joo, siis kato, kun mulla on ollut se läppäri kadoksissa nyt jo, niin täältä tuesta nyt on löytynyt, ei kun täyvä, ja sitten se pisti sen leikiksi kokonaan. Mulle ei ole muuten Microsoft-huijausta, ei ole osunut vielä, mutta kaikenlaista muuta semmoista, että me olemme sijoitusyhtiö sitä ja tätä ja Briteistä soitetaan ja niin poispäin. Ja nämä soitot tuolta ulkomaista puheluista, niin en kyllä lähtisi niihin puhumaan mitään muuta kuin sanoa no korkeintaan, ellei sä halua hauskuutuksen vuoksi kuunnella, mutta älä vaan sano mitään kyllä vastausta sinne. En vitsi sanoa nyt sitä englanniksi, ettei kukaan nappaa sitä tästä multa. Mutta tämä, minkä takia mä läksin tätä ajattelemaan, on se, että eilen perjantai-dokkarissa oli juttua, mulla on katsomatta se vielä, pelkästään se Ylen artikkeli näytti niin hauskalta, kun tämä rouva huijas, eli hän pisti savoksi tai millä tahansa murteella niitä vastauksia sinne,
Ja tota, se oli hauskaa, koska kääntäjä ei pysty kääntämään niitä, niin ne menee aivan solmuun siellä. Ja loppujen lopuksi hän tappoi yhden hahmon niin sanotusti ja sitten jatkaa mulle. Hänellä on viitisen hahmoa siellä pyörimässä. Mutta tota, sitten tämä, mä otan, että oletko sä törmännyt niihin tai nähnyt näitä, että tulee, että nyt saat, aikaisemmin tämä oli todella yleistä, niin saat 1 eurolla Applen iPhonein tai 1 euro, sua on just nyt onnistanut ja saat 500 euron lahjakortin. Onko sulla tullut näitä? On noit tullut joo. Ne menee kyllä suoraan roskapostiin tuolla, jos tulee sähköpostiin, mutta siis niinku, tämä on myös tämä niinku juttu, että enhän mä ainakaan itse ikinä tuommoiseen lähden mukaan, ja, tai siis sellainen niinku osaa haistaa tilanteet, mikä on niinku totta ja mikä on taru, mutta se on se sääli, että jotkut lähtee. Joo, ja aikamoisia. Nythän tässä on viimeisen kuukauden aikana on poliisit tilastanut sitä, että huikeita määriä, miljoonia tai kymmeniä miljoonia on huijattu tämmöisillä systeemeillä. Ja nämä taas, että saat 1 eurolla jotakin, niin sieltä tulee sitten 10 tai 20 tai 50 euroa kuukaudessa lasku sulle ja niin edelleen. Ja sitten tämä yksi vaihtoehto on, että sulla on postissa paketti ja nyt sun täytyy lunastaa se, taikka se on tullattavaa jotakin, ja niitähän ihmisillä pyörii tietysti semmoisia paketteja, ja niihin saattaa hyvinkin mennä vielä halpaan. Näinpä on, kyllä. Mutta tämä on tota, sinällään tää on niinku kova ongelma, ja tota, siellä on, monesti tulee se, että on vaikea vastustaa kiusausta, että mikä tämä juttu on, mutta sitten on tosiaan näitä vastahuijareita, eli Suomessa on, tiedän yhden toisenkin vielä tai parikin sellaista, jotka ovat tällaista vastahuijausta tehnyt. Mutta tota, en mä sinällään ajattelin tämmöisen herättää kysymyksen, kun tässä on viimeisen kuukauden aikana, niin on tullut joka päivä joku uusi huijaussysteemi niin kuin esille, niin tota, sen takia mä ajattelin, että tämä olisi ihan ajankohtainen aihe niin kuin käsitellä hiukan edes. En mä sen kummemmin pitemmin tätä lähde nyt sitten avaamaan. Joo, kyllä tämä hyvä näistä on puhua, että jos joku näitä haluaa katsoa tai kuunnella eri näkökantaa asiaa. Niin tota. Joo, ja hei, laittakaa kommenttia alle, että onko teitä ja millä tavalla yritetty huijata ja miten te olette selvinneet tai olette sitten keksinyt jotain hyviä ratkaisuja niin sanotusti, että mitä vastaatte, jos tulee puhelu jostakin tai sitten millä tavalla johonkin viesteihin vastaatte vai vastaatteko ollenkaan, pistätteko roskiin. Sitä mä sanon, että älkää vaan klikatko niitä linkkejä niissä tekstiviesteissä tai sitten nettiselaimella, niin se on tota lopun alun meininkiä, että semmoista ei kannata tehdä. Kyllä, se on juuri näin. Kiitoksia paljon. Tämä oli tämmöinen lyhkäinen tota katsaus asiaan ja palataan taas jonkun muiden tota, videoiden pariin jossain vaiheessa. Kiitos ja moi. Morjes.